Keskustelu Suomen NATO-jäsenyydestä kärjistyy. SDP:n puheenjohtaja Paavo Lipponen moittii suomalaista NATO-keskustelua ja ihmettelee, miksei kukaan uskalla keskustella itse asiasta. Silti myös Lipponen kieltäytyy kertomasta suoraan omaa kantaansa NATO-jäsenyyteen. Samalla Lipponen kuitenkin kysyy, mitä vikaa NATOssa on. Minun päähäni on yritetty kypärää asettaa, että en aina ota juuri sitä roolia, mikä minulle tarjotaan. Kysyn vain, että mikä vika on NATOssa.